Muistattehan, tätä videota ei suositella alle 18-vuotiaille. Noin parisenkymmentä vuotta sitten, kun 8-bittinen Nintendo oli markkinoilla ja Mariot ja Zeldat hallitsivat markkinoita väkivaltaisuudellaan. Mutta samaan aikaan idearikas IT-nörtti Hideo Kojima päätti valloittaa maailman omaperäisellään Metal Gear-pelillään. Tässä pelissä sinun piti hyökätä vihollisten tukikohtaan ja lyödä jokaista vihollista suoraan nenuun. Boom! Nyt sä oot kuollut, jätkä. Ja tämä peli oli niin opettavainen, että se opetti jopa minullekin, kuinka voi selviytyä viidakossa paavilaatikossa. Ja se, mikä teki tästä pelistä erikoisin, oli se, että siinä ei ollut tipan tippaakaan väkivaltaa. Mutta tietenkin. Pelin toiseksi viimeinen bossi, Metal Gear, oli myöskin tuhottava erittäin väkivallattomalla tavalla. Ja PS, en aio spoilata, että kuka on pelin pääpahis, koska haluan, että jokainen pelaa tämän pelin lävitse. Tietenkin, koska tämä ensimmäinen Metal Gear oli niin loistava, niin Hideo Kojima päätti tehdä toisen Metal Gear-pelin MSX2 tietokoneelle. Kojima, sä oot niin sulone. Anna pusu. Kuten aiemmassakin Metal Gear-pelissä, niin oli tässäkin sama idea. Hyökkää tukikohtaan ja lyö jokaista vihollista nyrkillä nenään. Erittäin väkivallattomalla tavalla. Mutta kuitenkin tässä pelissä oli niin paljon uusia uudistuksia, että se saa jokaisen pelaajan paskomaan housuihinsa. Esimerkiksi tuo tutka ja vihollisten tekoäly. Esimerkiksi kun lyötte nyrkillä seinään, niin vihollinen kuulee tuon pienen äänen. Ja tämä pieni uudistus helpotti pelin pelaamista, koska silloin sinä pystyt hiipimään vihollisen selän taakse ja nirhaamaan sen erittäin väkivallattomalla tavalla. Mitä helvettiä tämä nyt oikein? Ja tämänkertaisessa pelitestissä minä testaan Metal Gear Solid 4 PlayStation 3:lla. Ja huomatkaa, hyvät mussukat, minä en aio käydä koko peliä tämänkertaisessa jaksossa läpi. Koska jos minä niin tekisin, niin silloin tämän videon pituusi olisi yli 10 tuntia. Ja huomatkaa, peli on... mihin minä voin mennä, mihin minä... Ei voi olla totta. Metal Gear. Se tulee. Mihin minä menen piiloon. Älä satuta minua. Mutta minä olen Jorpo ja minä aion tuhota sinut. Mitä? Minun ase ei tehoa. Voi helvetti. Ei helvetti, se tulee. Se tulee. Takaisin minun pienen nurkkaukseeni. Minä olen täällä turvassa. Tuleekohan se? En olisi ikinä uskonut, että pelit näyttäisivät tältä. Siis verratkaa nytte, tuossa on Metal Gear 1 ja tässä on Metal Gear Solid 4. Täytyy kyllä sanoa, että tuo Metal Gear 1 näyttää paljon paremmalta. Siis enemmänkin realistisemmalta minun silmissä. Mutta kumpaako minä sitten haluan oikeasti pelaa? Oikeata ruutua vai vasempaa? No tietenkin Metal Gear 1, se on paljon parempi peli kuin tämä. Toi oli aivan liian väkivaltaista vääki. Pelit ovat muuttuneet erilaisiksi. Ne eivät ole enää yhtään samanlaisia kuin ennen. Pelit, miksi menitte muuttumaan? Miksi ette voineet pysyä 16-bittisinä? Muuten, tiesitkö sä, että toi Metal Gear Solid 4 oikeasti pelaa sinulla? Hideo Kojima, miksi sinä menit tekemään pelin, joka pelaa minulla? Koska se oli Hideo Kojiman tarkoitus. Hideo Kojima, minä tottelen jokaista käskyäsi. Anna minulle käsky, niin minä hellan lettänä näissä niin sulle. Anna sulle pusu. Pelataas hieman Duck Huntia. Siellä on vielä yksi. Tulepa sisukin luokse.